Jos katsoo mitä tahansa isoa MTB-kanavaa YouTubessa, niin käy nopeasti selväksi, että paras tapa kuvata actionia on kiinnittää sun action-kamera sun kypärän leukaan kiinni. Mä oon kuitenkin kuvannut rintaan kiinnitetyllä kameralla ties kuinka monta vuotta. Ja se johtuu siitä, että mä en ole tykännyt niistä tavoista, mitkä on ollut tarjolla kiinnittää se kamera siihen kypärään. Ne lipan alle menevät kiinnitykset tarkoittaa, että mä näen sen kameran koko ajan tossa ja mä koen sen super häiritseväksi. Leukaan kiinnitys olisi se optimi, mutta siihen on ollut 3 erilaista vaihtoehtoa. Joko sä tilaat mittaan tehdyn kiinnikkeen siihen sun kypärään ja kiinnität sen 3M teipeillä. Mä aloitin sellaisella, mutta kun kesähelteellä mun kamera päätyi tippumaan, kun se teippi lämmetessään petti, niin mä en ole sen jälkeen enää luottanut siihen tapaan kiinnittää arvokasta kameraa. No, seuraava vaihtoehto on tällainen remmeillä kiinni menevä, mutta sitä saa olla sitten riimpuilemassa kiinni suunnilleen joka kerta, kun sä lähdet pyöräilemään, mikä ei ole ollenkaan kovin viihdyttävää. Sen lisäksi nämä räpsättää menemään nämä remmit siellä sun kypärän sisällä, mikä ei myöskään ole ollenkaan se, mitä mä haluan. Ja sitten viimeisenä vaihtoehtona on esimerkiksi DJI:n myyvä tämmönen pyykkipoikaa muistuttava vempele. Tässä on useampikin ongelma. Tää helposti haukkaa palan sun kypärän vaahtomuoveista tai styrokseista sieltä sisältä, mikä ei todellakaan ole se, mitä haluaa. Mutta sen lisäksi tää tulee kiinni sun kypärän alalaitaan, mikä tarkoittaa, että osa tästä sojottaa sinne alemmaksi, mikä tarkoittaa, että jos sä käytät niskatukea kypärän kanssa, niin se kopsahtaa siihen, joka tekee mahdottomaksi tämän yhdistelmän, eli sä et voi käyttää tätä ja niskatukea samalla. Tässä kohtaa mä päätin, että mä pystyn parempaan. Otin kädin kauniisiin käteen ja suunnittelin mun kypärään, eli Gravity 8 Leatilta sopivan muotin, joka napsahtaa paikalleen ja lyödään parilla nippusiteellä kiinni noihin kypärän ilma-aukkoihin. Kypärää ei tarvitse modata millään tavalla, vaan se pujotetaan tuosta ritilän ja tämän ilmaohjaimien alta välistä kiinni. Ja se pysyy siinä aivan julmetun tiukkaan. Se on nopea ottaa irti, jos haluaa. Katkaisee nippusiteet ja se on irti. Ei jätä jälkiä kypärään lainkaan. Tuossa kohtaa tuli olo, että mä oon ihan oikeasti ratkaissut jotain, mille on paikkansa ja jollaista ei ole vielä muualta tarjolla, joten siitä innostuneena mä lähdin laajentaa valikoimaa. Nyt mulla on Troiliin Stageen kiinnike, Troiliin D3 kiinnike. On muuten hankalan muotoisia nämä Troiliin kypärät kaikessa hienossa muotoilussaan. Niiden päälle mallintaminen ei todellakaan ollut mikään paremminsa homma. Olen palannut monta iltaa ja kymmeniä testiprinttejä, että osuu just eikä melkein kohdalleen. Ja ehkä suosituimpana Troiliin D4 todella siro, alle 10 grammaa painava muotti. Nämä printataan ohuella kerrosvälillä PETG-materiaalille, joka kestää aurinkoa ja UV-säteilyä ja lämpöä ja kylmää ja myös jonkun verran osumia, ja sen lisäksi niissä on valmiina tämmönen kupukantainen pultti, joka on sinkki päällystetty, eli ei ruostu tai ota muutenkaan käytöstä nokkiinsa. Ja selvisi myös, että myös nippusiteessä on eroja, eli tilasin huippulaatuisia UV- ja kylmää ja kuumaa ja niin edelleen kestäviä nippareita siihen kaveriksi, jotka lähetän, kun tilaa tommosen muotin multa. Sen lisäksi tässä lähti lapasesta myös siltä osin, että enää näitä ei tarvitse kysellä meikäläiseltä Instagramin kautta viesteillä ja miettiä sitten, että miten nämä saadaan maksettua ja lähetettyä ja niin edelleen, vaan mulla on nyt kauppa osoitteessa zipmounts.com, josta nämä on helppo tilata vaikka MobilePaylla tai GooglePaylla tai kortilla tai millä nyt ikinä haluaakaan. Siinä kohtaa mä pistän muotin sulle pakettiin ja matkahuollolla kohti teikäläistä. Hi-Fi Bikes on tietty auttanut mua tässä mukavasti, koska mä oon saanut heiltä ystävällisesti lainaan erilaisia kypäriä, joita varten näitä mallintaa, mutta heidänkin valikoimansa on rajallinen, joten mä oon jo nyt saanut useamman kypärän kavereilta lainaan, mutta jos sulla on kypärämalli, joka on
edes jossain määrin suosittu ja mun sivuilta ei sitä vielä löydy, niin tapa, jolla sä saat ilmaiseksi itsellesi tommosen muotin on se, että pistät mulle viestiä, että tämmönen kypärä hei ja sovitaan, että sä tuot sen mulle tänne Vantaalle lainaan muutamaksi päiväksi. Mä saan rauhassa mittailla ja mallintaa ja sen jälkeen sä saat sitten tämän ensimmäisen kappaleen tätä juuri sinun kypärääsi sopivaa muottia ilmaiseksi itsellesi. Käykää tsekkaa kotisivut ja me nähdään taas ensi kerralla.